Arttu Riihola ja mä oon tuolla kylmäpuolella tällä hetkellä myynnissä ja vastaan oikeastaan niin kuin ilmalämpöpumpuista ja ilmavesilämpöpumpuista ja maalämmöstä. Eli me tehdään yksityisille ja yrityksille viilennystä ja lämmitystä. Taloyhtiöille todella paljon tietystikin sitten viilennystä, koska siellä on yleensä sitten joku muu energiamuoto niin kuin lämmityksessä. Ja mun päivä voisi koostua parhaimmillaan siitä, että mä pääsen jonkun asiakkaan luokke käymään kartoituskäynnillä ja puhutaan maalämmöstä esimerkiksi ja katsoo kaivonpaikat. Ja me tosiaan niin kuin hoidetaan tuolla kylmäosastolla sit kaikki lupa-asiat ja vanhan laitteiston purut ja sähköt ja kaikki takuut ja käyttöönotto-opastukset. Eli monipuolista duunia, loppuasiakkaalle todella helppoa. Tavallinen työpäivä aika tavalla siitä, että tullaan, juodaan kahvit, lähdetään hakemaan esimerkiksi hankintatavaroita, asiakkaalla on asentamaan, huoltamaan. Toki sitten on kaiken viikon järjestely sun muuta, soitellaan ja sovitaan tapaamisia. Tämä on aika paljon järjestelyä. Lämpöpumputhan meillä on lämmitykseen sekä jäähdytykseen, niin löytyy ihan kotitalouden muutamasta kilowattista teollisuuden satoihin kilowatteja. Ja kun puhutaan energiaratkaisuista, niin tärkeänä asiana itse pidän sitä, että on omat asentajat. Eli meidän kaverit on koulutettu ja tehty niin kuin asiat niin kuin ne kuuluu, eli ei lähdetä harjoittelemaan. Ja siis kymmenien tuhansien lämpöpumppujärjestelmien skaala tässä vedettynä niin kertoo omaa kieltänsä.